Joo. Kello on kohta Antti Tuiskun laulun sanoen 7.35. Keskiviikkopäivä. Töihin pitäis mennä. Vettä tulee ja pimeetä on kaikin puolin. Ja vähän laittaa ja sadetta pitävää vaatetta päälle. Kun tää uusi GoPro 12 kamera ostettu, niin pitäähän tätä testata, mitä tää pimeällä kautta hämärässä kuvaa. Kun tää lisävalo nyt käytössä, niin katsotaan miten tää kuvaa vaikuttaa. Aika kyllä tätä pimeitä noin muuten on. On tässä tätä katuvaloa ja tommosta, mutta joku nyt sitten 9.10. päivä, että tota siinä vaiheessa lokakuuta kuitenkin edellään tuota pyöräkellarista ja ulkaisen sitten tätä halssilta tonne keskustaan työpaikalle. Tästä varastosta tätä pyörä. Tuolla se on. Nyt tosiaan vaihdettu uusi takavanne. Se kulu sen verran. Puhti itse asiassa jarrupalat kulutti sen niin toista kertaa jo, niin kävin sitten liikkeessä vaihdettamassa. Kyllä mä jarrupaloja on vaihtanut usein, mutta silti se joskus menee vähän, jarrupala kuluu liikaa, niin sitten kun täytyy rupeaa sitä vannetta syömään. Kovalla käytöllä on ollut, ja tää on tosiaan se 2013 Finlandia kautta SM-maratonilla voitettu pyörä. Että tämmöseen niin kun se tunnearvo on pyörällä, niin on toista kertaa tosiaan muun muassa vanteen vaihtanut. On polkimia ja satulaa ja vaihdevaijerinkin tässä tätä vaihdoin. Nyt syksyllä, että pientä huoltoa on toki tehnyt. Mutta tästä nyt sitten töihin päin. Tehdä semmonen harjoitus, että tää kello päälle ja kuvaan nyt sitten koko matkan töihin. Laitan sitten ne GPS-tiedot tähän kuvaan. Katsotaan miten onnistuu. Jossain vaiheessa voi sitten juoksulenkillä samaan kokeilla. Yhden semmoisen reippaan lenkin jo juoksin ja oli kamera rintavaljeissa kiinni. Siihen tuli kyllä Karminin ohjelmalla niitä GPS-tietoja. Se, se heilu sivuttaissuunnassa aika paljon se kuva, niin ei ollut kovin onnistunut. Se pitäisi se päässä olla kiinni se kamera, niin saattaisi onnistua. Sitten niin tästä heiluvaa kuvaa olisi. Mutta kuvaillaan nämä lenki. Tuolla Äijälän salmi takana ja
halssilla sitten tuolla, mistä tuli Vajakosken moottoritie suuntaisesti Jyväsjärven rantaa. Niin sanottua, mikä baana tän onkaan. Rantaraitti, joo. Rantaraitti, eli Finlandia maratonin reittiä pitkin sitten tuonne Jyväskylän keskustan suuntaan. Tuntuu suoralta tää tie, mutta tää vähän mutkittelee. Kyllä kartan GPS-jäljessä. Samoin kuin tuo hirveä meni moottoritiekin, niin mutkittelee jonkin verran. Siinä on näitä risteyksiä, liittymiä. Tänne lähempänä tuolla Joudulaa. Vähän höpinää ja kuvataan taas eteenpäin. Keskisuomalainen oli tuossa. Keskisuomalainen silta pyörätie ylittää moottoritien. Kahdeksan minuuttia kuvattu. Ei. Mikä tuonne Saumanin linna? Tulee kohta. Melko lähellä keskustaa. Ja riittäisikö kuvailu tuota tässä vaiheessa. Vähän rupee päivä. Tää tosiaan kirkastumaan. No ei nyt juurikaan. No ei paljon, mutta vähän kuitenkin. Pimeetä on tähän aikaan jo. Tuli 8 aikaa aamulla. Jep jep. Otetaan kamera kiinni ja kello pois. Niin vähän näkyy näitä GPS-tietoja. Työn sankari palaa kello 16 töiden jälkeen kotia lepäämään, vaikka lepopäivä olisikin. Lepätään kuitenkin. Vesisadetta on. Vähän niinku aamulla ei oo muuttunut keli kyllä miksikään. Valosampaa on ainakin hetken aikaa. Kellon päälle ja kuvaa sitten paluumatkan. Liikennevaloja ja muita. Aika paljon taustahälinää taitaa tulla tähän. Tähän on tää MediaMod kiinni. Parempi mikki. Mutta tuossa ottaa hälinää aika paljon. Semmonen havainto oli tossa. Kattelin tätä kuvausta, mitä aamulla se kuvasi. Joten valosaa vielä on. Joo, että tulee. Kyllä kastuu paluumatkallakin. Nyt tää kuvaa tota wide, eli laaja. Kuvaa vähän enempi, kun oli tota lineaari oli tossa tota aamupäivällä. Ja vähän laajemmalta alalta, mutta ei mitään kaikista leveintä kuvaa kuitenkaan. Tosiaan palaan kotiin ja kuvaillaan. Sit tunkin vaan auto tulemaan. Oli vihreä. Semmosia. Ja varmasti näki, että tuun vihreillä. Joudulaa. Vilkas liikenne. Ja se luulet toi vesisade.
pitää, että renkaista kuuluu kovempi ääni vesisade kenillä. Sen tekee tää mikkikin pitää semmosen tuhinaa. Mä testataan tätä mikrofonia kuitenkin. En tiedä mitä asetuksia tässä olisi mahdollista. Onko se joku automaattinen, että ottaako edestä ja takaa vai puhinka. Että olisi parempi, että ottaisi vaan niinku edestäpäin tätä ääntä. Siihen voisi ehkä vaikuttaa asetuksille. Soudulan keskortti tässä kohti. Kaupasta käynti, banaaneja, kellot seis, kamera seis, siellä ostokset banaanin lisäksi appelsiinimehua, paketti voita, sitten oli pähkinäpussi, K-Market Hallsilasta päivän. Video rupeaa olemaan muuten paketissa. Ehkä maailman mielenkiintoisin YouTube-video valmistuu. Ehkä tänäänkin on se lepopäivä, niin on aikaa väkrätä ja kokeilla taas uusia juttuja. Tykkäsit videosta peukkua. Jos et tykännyt, niin laita peukku alaspäin. Tai sitäkin voi tehdä. Muuten niin... lauantaina Keuruulla syyshölkkä. Ehkä katsojia kiinnostavampi video silloin tulos sitten seuraavaksi sen jälkeen. Onko sitten lauantaina vai sunnuntaina valmistuu, niin aika näyttää. Mutta semmoisia informaatioita tässä näin. Morjesta!